pistokeikalle. Alaa Persiälän matkahuollon baarilleen. On plakkarissa bändikisojen piirin mestaruus. Ja rumpalistin faijalla on peräkärryluus. Ei tänne ketään tuu, jos tuleekin ne tykkää ei. Ja paikan omistaja mäskiä makaa kanttuveihin. Keikkaliksat juotuna jo ennen aktia. Ja keikkamyyjällä on jälleen kaikki hukassa. Taas keikkaa pukkaa ja syntyy legendaa. Ammattitaidolla sutta ja sekundaa. Lauteilla paska bändit, paskat valon, paska tekniikka. Paskat housuissa ja paskaa rattaissa. Vihdoin viimein sammuneet on saatu hereille. Varttia yli varttia vaille, kaksi päästä lauteilleen. Reisille tää menee, mutta antaa mennä. Täällä ollaan päivän jälkeen. Tiukkaa ohjelmaa ollut tänään. Miltä mun asioita tuntuu? Kyllähän se on väsynyt. Väsynyt tuunari. Rumpali aivan tuiskeessa, se kuulee kaiken kahtena. Nyt ei pysty, ei tuu mitään, ei.